No, täältähän näkee vettä ja sitten on taas lisää vettä. Kyllä me luettiin, että siellä on joku maisema on hieno. Paikka on hieno. Tuolla menee ikään kuin polku, niin toi. Tuliko se, jatkuuko se tonne päin? Jaa, niin te tulette kantamalla portaat taikka jotenkin. Niin. Tästä näistyy paljon paremmalta vesikupista. Ihan selvästi. Tää sen kun juo. Niin, hyvä kaa. Mut tää on ihan nätti paikka. Vesi nousis. Nee. Niinhän se nouseekin tossa. Ei ne mitään outoa.
mitä mun taskussa on teippiä. Kive. Ei se syvä ole. Eikä siellä kiviäkään tossa onkin. Kauheasti kiviäkään tuonne olevan, mutta... Tossa on kivi. Tästä mä en tullut, koska tässä on kivi. Riippu siltä. Siksi. Niin, no se on turvallisempaa ja järkevämpää. Toppaa siihen mätä. Hieno paikka. Niin kuin nyt kaikki tällä. Kyllä se tukeva siltaa. Kyllä ei, kukka on vielä hukkunut. Niin. Kukka on vielä hukkunut. Niin. Älä tule heti perään. Ei mitään.
siinäkin on melkoisen jyrkkä. Kato, oh. Kallioreuna. Oh. Siinä on kyllä polderointipolku. Polderointiväelle. Siinä on vähän esimakua, mitä kiivetään tuosta ylös. Joo. Päästäkseen julmetun ylös. On se vaan puhdasta toi vesi. Tai ainakin näyttää siltä. Jumara. Silloin kun äiti oli kanssa, mutta se ei tullut sinne kyllä. Niin vähän niin kuin tuossa kun olette kahden kallion välillä kuuro. Ei. Se on taas ihan kivikko. No. Niin se kiivettiin se kivikko sieltä ylös. Todennäköisesti. Ja näkyy olevan vielä tommoset rapi. Siellä kattis. Huippu tai kaksi.